Tervehdys. Terveiset täältä polvileikkauksesta toipumisesta. Saatte nyt Lappi-sopimuskatsauksen tällä tavalla nauhoitettuna versiona. Toivottavasti tämä kuuluu. Eli kerron teille nyt Lappi-sopimuksen 2018-2021 laadintaprosessista ja siitä, millaisilla tekemisillä me aiomme saada siitä arktisen, rohkean, varautuvan, ennakoivan ja lappilaisen niin, että se motivoi meitä työskentelemään päämäärien eteen, mutta kertoo myös hyvin muualle sen, miksi meidän kannattaa antaa tehdä sitä, mitä me täällä teemme, ja miksi siihen kannattaa jopa panostaa. Tuleva Lappi-sopimus tehdään siis voimassa olevan pohjalta. Me tehdään se tilanteessa, jossa meillä toisaalta menee hyvin lujaa, mutta pääindikaattorit kuitenkin laahaa jäljessä. Tämä Lappi-sopimus maakuntaohjelmana on synteesi tekeillä olevasta ja tulevista toiminnoista, mutta yhteisesti päätetyn mukaisesti Lappi-sopimus pyrkii myös mahdollistamaan uuden löytämistä. Eli siinä luodaan se yhteinen tavoite ja toiminnan kehys vuosille 18 ja 21. Meillä on edessä suuri muutos, maakuntauudistus, ja Lappi-sopimus osaltaan pyrkii pitämään aluekehittämisen kuvan ja tavoitteen kirkkaana, jotta voidaan tehdä sitä arkipäivän työtä. Eli monilla mittareilla meillä menee juuri nyt hyvin. Tässä kalvossa näette muutamia avainlukuja, voitte tarkastella niitä myöhemminkin. Mutta meidän väkiluku, se on tällä hetkellä tuossa 180 000 kieppeillä, ja se on ok, jos niin sanotaan. Sillä riittää pyörittämään tämän alueen tällä hetkellä. Mutta työssäkäyvien osuus pienenee koko ajan, eli tämä rakenne ei ole kestävällä pohjalla. Meidän täytyy saada tänne sen takia uusia ihmisiä, saada syntyvyyttä kasvamaan tulevaisuutta silmällä pitäen, jotta meidän väkiluku ja väkirakenne pysyy sellaisena, että Lappi pystyy hyvin toimimaan ja käyttämään mahdollisuutensa. Työvoiman määrä meillä on tällä hetkellä myöskin tälle taloudelle suhteellisen riittävä, mutta siellä on rakenteellista työttömyyttä, joka vaikeuttaa yritysten toimintaa. Siinä työllisyyttä parantavia asioita täytyy meidän Lapissakin tehdä kekseliästi, jotta tulevaisuus näyttää hyvältä. Työpaikkoja meillä on vajaa 69 000. Meillä oli tavoitteena 72 000–74 000 työpaikkaa vuoteen 2017 mennessä, eli ollaan jäljessä tavoitteesta. Toki tämä rakennemuutos vaikuttaa, mutta tämä tarkoittaa, että näidenkin eteen meidän täytyy tehdä kovasti töitä ja ehkä olisi loistavaa, jos löydettäisiin joku uusi työllistävä asia vielä tänne Lappiin. Tuossa nuo muut luvut teille tiedoksi, niitä en enempää käsittele. Mutta tähdet tuolla ympärillä kertoo sen, että meillä on paljon hyviä asioita käynnissä ja onnistuessaanhan ne ratkaisee monta ongelmaa. Ei kaikkia, mutta monta. Kaidi tekee kovasti tuloaan Meri-Lapin alueella, loistava lisä meidän teolliselle alueelle ja koko Lapille, koko Pohjois-Suomelle. Matkailu elää aivan huikeaa kautta tällä hetkellä. Sen onnistumiset vaikuttaa työllisyyteen, investointeihin ja ennen kaikkea saavutettavuuteen. Lentoliikenteessä on paljon positiivista, koska suorien lentojen määrä on kasvanut hurjasti. Tosin sielläkin niitä haasteita meillä sitten kaikilla saavutettavuuden osilla löytyy. Kemijärvi näyttää lupaavalta ja onnistuessaan tuo erinomaisen lisäämään biotalouden kehitykselle ja vauhdille. Arctic Smartness-työtä on tehty menestyksekkäästi. Se on ollut hyvä painopistevalinta ja siitä täytyy pitää huolta. Meillä on tällä hetkellä hyvät väylät eurooppalaiseen innovaatiotoimintaan. Meidän täytyy löytääkin niitä globaaleja kumppaneita, jotta me näissä kisoissa pärjätään. Lisäksi biotalous, arjen palvelut, kaikki tämä mitä tällä hetkellä tehdään, täsmäiskuja Lapin asioiden edistämiseksi ja asumisen täällä mahdollistamiseksi.
Mutta sitten täytyy muistaa, että monilla mittareilla meillä ei mene niin hyvin. Meillä on korkeat sairastavuusluvut, korkeat kuolleisuusluvut. Meillä on syrjäytyminen suuri ongelma, epätasa-arvoa alueellisesti. Näille asioille meidän pitäisi pystyä näillä rahoilla tekemään yhä parempaa tulosta. No sitten, maakuntaohjelmat on arvioitu. Ja MDI teki koko Pohjois-Suomen maakunnille yhteisen arvioinnin. Ja ehkä se tärkein viesti, mitä sieltä teille poimin, on tämä, että MDI kannustaa raportissaan meitä tekemään edelleenkin rohkeasti Lapin näköistä maakuntaa. Me ollaan otettu vahva oman näköinen ote tähän kehittämiseen, pitäydytty siinä, että me teemme näitä meidän omista lähtökohdistamme tätä kehittämistä. Sillä tiellä kannattaa jatkaa. Täytyy kiinnittää huomiota siihen, että meidän työn tulee todella olla kommunikoitavissa niin kansalliselle tasolle kuin meille omalle väelle motivoimaan sitä, miksi tätä työtä tehdään. Mutta oma rosoinen Lapin-näköinen, vähän muotteja rikkova linja on hyvä. Ja tämä ilmiöpohjaisuus oli asioita ja tämä sopimuksellisuus, mitkä nousi meidän arvioinnissa erittäin suurelle huomiolle ja ovat tietyllä tapaa poikkeavia siitä peruskaavasta, mitä muilla alueilla tehdään. Eli niitä meidän kannattaa vaalia ja jatkaa. Yhä paremmin tulisi sitä viestiä hioa, jättää sieltä niitä rönsyjä pois, keskittyä, löytää niitä kärkiä. Eli työtä riittää kuitenkin vielä tässä maakuntaohjelmankin rakenteen parantamisessa. Sisällöt tietenkin samalla tavalla. No, tässä Lappi-sopimustyössä pyrittiin pääsemään tällaisella kirkkaalla visiolla alkuun ja niin, että ne ilmiöt pidettiin siellä edelleenkin tarkastelun taustalla. Arktisuus, pohjoisten alueiden nousu, rakennemuutos, saavutettavuuden merkittävyys on edelleenkin niitä kantavia ilmiöitä, minkä puitteissa näitä meidän strategisia valintoja tullaan tarkastelemaan. Lapin liitto piti tuossa visiotyöpajaa, jossa katsottiin sitä, että mikä olisi se Lappi parhaimmillaan, mihin me pyritään siellä vuoteen 2040. VTT-työpajassa kirkastettiin sitä visiota arktisen talouden, työn ja talouden muutoksen, saavutettavuuden ja uuden toimintakentän näkökulmasta. Ja VTT-raportti tulee meille tuosta vuoden alussa. Saamme sieltä sitten toivottavasti hyviä uusia linjauksia siihen, mitä meidän kannattaa tehdä. Koko ajan tässä työssä on päätetty pitää kunnianhimoiset tavoitteet, niin kuin meillä aika lailla tällä hetkellä kaikessa muussakin. Eli tarkasti mietitään, mitä pidetään mukana, mitä sparrataan, mistä luovutaan. Ja yksi tärkein, miten luodaan ne hyvin sisäistettävät ydinviestit, että meillä on hyvä strateginen askelmerkistö siinä Lappi-sopimuksessa. No, tämä tarkoittaa sitä, että me tavoitellaan arktisesti muotoiltua Lappi-sopimusta, jossa se tulevaisuuskuva 2040 olisi selkeä ja kunnianhimoinen. Se on tällä hetkellä jotakuinkin ponnistetaan pohjoisesta arktisella luksuksella. Eli tarkoittaa sitä, että nämä meidän voimavarat yhä pidemmälle jalostetaan alueella, niistä hyöty jää alueen talouteen, alueen ihmisille. Ja me ollaan ylpeitä siitä, että arktisuus, pohjoisuus, luonnonvarat ovat juuri meidän ulottuvimalle ja pidetään ympäristöstä huolta, että näin myös tulevaisuudessa pysyy. Itse Lappi-sopimus lähtee edelleenkin ilmiöpohjaisesta tarkastelusta, jota tällä hetkellä on se 3. Katsotaan VTT:n ja raportin jälkeen ja keväänkin jälkeen, onko tarvetta nostaa jotakin vielä rinnalle, mutta nämä 3 valintaa ovat siis arktisuus, sillä tavalla täsmennettynä edelliseen voimassa olevaan Lappi-sopimukseen, että arktista katsotaan aika puhtaasti talouden näkökulmasta. Täällä toki ympäristö on tärkeänä, mutta se liiketoiminta, markkinat, yrittäjyys, työpaikat ovat tässä se ydin. Ja toinen on työn ja talouden muutos.
Aikaisempi strateginen valinta on rakennemuutos, ja tässä syksyn tarkastelujen jälkeen se on ehkä ollut hieman staattinen, kun meidän täytyy ottaa yhä enemmän sitä asentoa, että emme vain vastaa rakennemuutoksen haasteisiin, vaan mietitään, miten Lappi hyötyy tästä nopeasta, etenevästä globaalista työn ja talouden muutoksesta. Ja tämä haastaa meidän osaamista, tämä haastaa meidän innovaatioympäristöä. Niiden täytyy olla kunnossa, jotta pysytään tässä pelissä voittajien joukossa. Ja saavutettavuus tietenkin. Meidän sijainti on sellainen, että saavutettavuus luo siihen haasteita, mutta se luo myös niitä valtavia mahdollisuuksia, mitkä nytkin meillä täällä meidän keskusteluissa pyörii. Ja tuolla tulikin jo esille tämä uusi toimintakenttä. Eli meitä haastaa se uusi maakunta, jossa on uudenlainen kunnan, maakunnan ja valtion suhde. Siellä kuntien elinvoimatehtävä on entistä tärkeämpi. Miten me autetaan kokonaisuutena sitä, että tämä uusi parempi kilpailukyky ja asukkaiden hyvinvointi meidän alueella mahdollistuu. Ja vielä se, että meidän täytyy miettiä näitä välineitä uusiksi kokonaisuudessa, miten johdetaan tämä muutos, johdetaan osaamista, tehdään niitä asioita niin, että ne tuottaa meille tulosta. Kaikki nämä valinnat keskustellaan kevään aikana monialaisesti läpi. Työpajat toteutetaan yhteistyössä meidän olemassa olevien kattohankkeiden kanssa niin, että meillä on se tuorein tieto käytössä. Meillä on hyvät verkostot, joissa tätä pohjatyötä koko ajan tehdään. Ja lisäksi otetaan vähän uudenlaista näkökulmaa työskentelyyn sillä tavalla, että otetaan muotoiluvälineeksi. Hyödynnetään palvelumuotoilua, visualisointia ja eri osallistamisen tapoja. Vähän uudenlaista otetta niihin työskentelyihin, mitä tehdään. Koko ajan mukana tämä ennakoiva näkökulma, eli ennakoinnin pohjoinen yhteistyöhanke on tässä vahvasti koko ajan mukana. Ja sillä tavalla, että lopputulokseksi saadaan hyvinkin tiivis, visuaalisesti muotoiltu Lappi-sopimus, joka motivoi meitä ja joka kertoo todella ulkopuolelle sen, mitä me täällä tehdään ja miksi. Pyritään myös viestintäsuunnitelman kautta ja viestinnän kautta pitämään alue ja muut sidosryhmät hyvin ajan tasalla tästä hommasta. Tässä aikataulua, prosessia, eli toi skenaariotyö syksyllä jo selostinkin läpi. Helmi-maaliskuussa alkaa työpajojen kautta seminaarien sarja niin, että 14.12. aloitetaan. Silloin on koko päivä arktista taloutta. Työpaja 2, 21.2. keskitytään työn ja talouden muutokseen, eli osaamiseen, innovaatioympäristöön, työllisyyteen. Työpaja 3, hyvinvointi, 28.2. Siinä mietitään, miten saadaan nämä hyvinvoinnin haasteet yhä paremmin ja nopeammin ja omaehtoisemmin ratkaistua. Työpaja 4, menestyksen välineet, 14.3. eli täällä vähän uutta ajattelua siihen, miten näitä asioita tehdään. Meillä maakuntauudistus mahdollistaa myös muutosta. Hyödynnetään se täysmääräisesti. Ja työpajana 5 on saavutettavuus, joka sitten meidän saavutettavuushankkeen kanssa yhteistyönä 21.3. toteutetaan. Asiakirjaa kirjoitetaan touko-kesäkuu, elokuu. Elokuussa asiakirjan pitää lähteä lausunnolle ja siitä voi lausua kirjallisesti tai verkossa. Tuossa kevään korvilla varmasti tulee jonkinlainen kyselypatteristo myös käyttöön, koska sen jälkeen kun nämä pajat on tehty, niin tietenkin kirjoittajat tarvitsevat siihen näkökulma-apua ja sitä karsinta-apua, niin silloin toteutetaan myös kyselykierros. Ajankohtaa ei ole vielä lyöty lukkoon. Elosyyskuussa meillä tapahtuu paljon. Suomi 100 vuosi. Lappi-sopimus on mukana Suomi 100 tapahtumassa. Sitä työstetään tarkemmin tuosta alkuvuodesta. Ehkä jonkinlaista Lappi-parlamentti Vol 2,
joka järjestetään laajalle kutsuttavien joukolle ja toteutetaan yhteistyössä tämän maakuntauudistushankkeen kanssa. Ja valtuusto joulukuussa 2017 sitten hyväksyy ja silloin se myös työ- ja elinkeinoministeriön pyynnön mukaisesti sinne lähetetään. Näitä tärkeimpiä asioita Lapissa ne on ja pysyy. Ehkä mitä voi sanoa, että ne kuulostaa tutulta, mutta nämä asiat on vahvistunut. Eli koko syksyn, kun ollaan mietitty sitä tulevaisuuskuvaa, niin siellä on noussut ympäristö, työ, asukkaat, puhtaus, Lappi yhä modernimpana ympäristönä. Se, että Lappi on ennen kaikkea ehkä tunne siitä, että Lapissa on sitä jotakin outoa taikaa, ihan niin kuin meidän brändi määrittelee. Meillä on rentoa, meillä on puhdasta, me ollaan arktisia, meillä on arvokasta vettä, meillä on kuitenkin hyvät palvelut ja hyvät palveluverkostot. Ja me pidetään toisistamme huolta. Nämä asiat on sellaisia, mitä halutaan, että se Lappi-sopimuskin sitten valmiina henkii. Ja nämä asiat tulee näkymään siinä visiossa, jonka pitäisi olla meille motivoiva, konkreettinen ja tietenkin todenpitävä. Ja se ohjaa näillä elementeillään sitten päivittäistä työntekoa. Ja joulupukkikin on luvannut tätä Lappi-sopimusprosessia seurata ja apuna lueskella, joten oikein hyvää ja palauttavaa joulua teille, onnekasta uutta vuotta ja nähdään sitten keväällä työn touhuissa. Kiitoksia ja kuulemiin.